järjestettynä Armokalliolla ja tarkoitus on meitä tässä, te olette soppaa, olette saanut, mökin saatiin jo, tai rokkaahan se oli, ja tota, soitellaan ja Tuomo pitää tuossa pienen puheen vielä soittojen välissä ja sitten sen jälkeen on vielä kahvit tota, keittiöstä luvassa. Ja me ollaan sitten bändinä Risti Sointu, me on Samuli, sitten laulaa ja soittaa kitaraa Vesa, sitten Jarkko tuolla laijassa pomputtelee bassolla ja sitten meillä on tota, tässä ihan tuoreena kosketinsoittajana Tuomo, aloitettu vähän aikaa sitten ja saatiin sitten vielä lainattua tota, tälle keikalle niin Ville soittamaan tota, kahonia vai mikä tuo, no, tuo laatikko tuo lonkaan nimeltään. Tällaisella kokoonpanolla tänään ja tosissaan tervetuloa minun puolesta ja me alkuun seuraavaan tuohon avauskappaleeseen, mikä on taattua Simojon Pekan tuotantoa, niin siihen kappaleeseen liittyvän Raamatun kohdan luen Mooseksen kirjasta. Mooses paimensi appensa Jetron midianilaisen papin ja lampaita. Kerran hän vei lauman autiomaan toiselle puolelle ja tuli Jumalan vuoren Horebin juurelle. Siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli tulen liekissä, joka nousi orjantappura pensaasta. Mooses huomasi, ettei tuli kuluttanut pensasta, vaikka se oli liekeissä. Silloin hän ajatteli, menepä katsomaan tuota ihmettä, minkä vuoksi pensas ei pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, hän huusi pensaasta, Mooses, Mooses. Mooses vastasi, tässä olen. Herra sanoi, älä tule lähemmäs, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä. Ja vanha käännös sanoo, on pyhä maa. Ja pyhä maahan monesti, ainakin minulle on miettinyt se, että se tarkoittaisi Israelia. No eihän tämä Horebin vuorikaan lähelläkään Israelia, se on Egyptissä. Ja se Jumala ei ollut siellä, koska se paikka on pyhä maa, vaan se paikka oli pyhä maa, koska Jumala oli siellä. Ja tämä seuraava laulu kertoo sitten pyhästä maasta. No, siinä on pyyntö, että Herra sytytä palava pensas minun sieluuni sammumaan. Eli Herra tule ja näytä se paikka, joka minulle on varattu. Näytä se paikka, joka on pyhä maa. Tänään Jumala kutsuu meitä yhteyteensä etsimään pyhää maata, eli Herraa Jeesusta. Aloitetaan reippaasti. Kertokaa sitten, että jos on liian kovalla tai liian hiljaisella, mutta ei varmaan aika liian hiljaisella. Pyhä maa,
pyhä maa. Sopiikin Armon Kalliolle hyvin, kun sanat pohjautuu suoraan Manu Ryösön saarnaan. Ja en muista, milloin tämä on pietty, mutta veikkasin, että varmaankin joskus 2013 Manu on tällaisen saarnan pitänyt. Ja siihen, se jäi mieleen silloin Jumalan palveluksessa ja siitä syntyi sitten laulu. Samalla lailla kuin tämän laulun äiti ei jätä poikansa, eikä poika jätä äitiään, niin Jeesuskaan ei meitä koskaan tule jättämään. Jeesus sanoi, että rauhan jätän teille, minun rauhani minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa, älköön sydämeni olko murheellinen. Minä palaan takaisin on tämä laulu. Oh,
Kiitoksia. Monestihan me kamppaillaan jokainen ihminen jonkunlaisen riippuvuuden kanssa. Ja se on ihan tavallaan normaalia, mutta nämä riippuvuudet tuhoaa ihmistä itseään ja sekä myös lähipiiriä. Että myös kristityt voidaan olla sidoksissa johonkin riippuvuuteen. Riippuvuuden kokeminen aiheuttaa ihmiselle häpeää ja syvää syyllisyyttä. Ja ihminen yrittääkin monesti päästä riippuvuudesta eroon kaikin voimin. Ja aina kun ihminen lankeaa uudestaan, siitä seuraa masennusta ja ahdistusta ja taas uusia lupauksia onnistua jatkossa paremmin. Hetken voikin mennä hyvin ja sitten seuraa taas uusi lankeaminen. Ja tässä kierteessä ihminen usein keskittyy kuitenkin vain itseensä ja silloin Jeesus unohtuu. Ihmisen onkin aika mahdotonta voittaa ongelma, eikä Jumalakaan sitä meitä odota. Ja Jumala odottaa, että riippuvuuden kanssa painiva ihminen luovuttaa taistelun hänelle. Ja hän kykenee siihen, mihin me emme kykene. Ja sinä, joka kärsit näistä riippuvuuksissa, niin Jeesus rakastaa sinua. Ja sinä riität ja kelpaat hänelle juuri sellaisena kuin olet. Hänen armonsa riittää sinulle. Jeesus voi vapauttaa vaikka heti tai sitten siihen menee aikaa, mutta tärkeintä, että tullaan Jeesuksen luo aina uudestaan ja uudestaan rukouksessa näiden asioiden kanssa. Hän on luvannut auttaa. Hän tulee vastaan. Thank you.
Samalla vähän niin kuin spiikki tuohon seuraavaan kappaleeseen, jonka nimi on Arne Kerjäläinen. Ja ensin haluaisin jakaa jotain omasta elämästäni sillä tavalla, että olen kasvanut, saanut kasvaa lapsuuteni kristityssä kodissa, oppinut iltarukouksen ja saanut tietää, mitä ja minkälaista on kuulua Jeesuksen omaksi. Mutta niin kuin usein elämässä käy, niin tulee sellaisia vaiheita, joissa sitten ihminen haluaa kääntyä pois Jumalasta, haluaa etsiä omia teitä ja välttämättä ne tiet ei aina sitten johdakaan sellaiseen, mikä on hyvää. Ja niin myös minun elämässä kävi. Ja sitten jossain vaiheessa, kun olin muuttanut tänne Lappeenrantaan opiskelemaan yli 20, melkein 30 vuotta sitten, olin ehkä sillä tavalla, sanoisiko, puolivälissä matkalla Jumalan luokse, mutta sanotaanko, että uskon asiat ja Jeesus ei ollut kovin tärkeitä henkilökohtaisesti. Minä pidin tärkeinä hyviä opetuksia ja sitä, että toimitaan oikein ja ollaan rehellisiä ja näin kaikkia tällaisia niin sanottuja kristillisiä hyveitä, mutta jotain tosi olennaista puuttu siitä. Et minä oikeastaan ajattelin, että minä olen ihan hyvä tyyppi. Minä en rikkonut lakeja, en kauheasti ajanut ylinopeutta autolla, koitin olla ystävällinen lähimmäisilleni ja auttaa tarvittaessa ja näin. Ja sillä tavalla minä olen oikeastaan sitä mieltä, että no kyllä se Jumalakin minusta tykkää, kun minä olen näin hyvä tyyppi. Et kyllä minä varmaan, jos minä kuolen, niin pääsisin taivaaseen. Ja, Raamatussa puhutaan erityisesti sellaisista ihmisistä, jotka ajattelee niin kuin minä ajattelin. Ajattelee niin, että he omilla teoillaan ja me omilla teoillaan pystytään pääsemään Jumalan luokse. Ja Raamatussa heitä kutsutaan fariseuksiksi. Ja minä sanoisin, että minä olin nykypäivän fariseus. Ja sitten kuitenkin minulla oli säilynyt se iltarukous, jonka nyt jo edesmennyt äitini oli opettanut sen, ja se oli kuitenkin säilynyt semmoisena tapana, ehkä joka ilta, mutta kuitenkin minä rukoilin joskus iltarukouksen aina. Ja muistan vieläkin, että eräänä iltana sitten rukoilin sellaisen rukouksen, jota minä vähän ihmettelinkin, että minä ajattelin, että se ei tullut minusta, vaan ne sanat annettiin minulle, ja minä rukoilin siinä, että Jeesus, tee itsesi minulle rakkaaksi. Jeesus, tee itsesi minulle rakkaaksi. Ja se ei ollut kyllä sellainen ajatus, mikä oli minusta itsestäni. Mutta se oli sillä tavalla merkittävää, että sen jälkeen minun elämässä alkoi tapahtua asioita, joiden kautta Jumala näytti,
sitä, että millaisena hän näkee pyhyydessä ja puhtaudessaan asioita, millaisena hän näkee minut. Ja hän asetti peilejä minun eteen erilaisissa tilanteissa, mikä näytti minulle sen kuvan, tai osan siitä, ei kokonaisuudessaan, mutta osan siitä kuvaa, että minkälaisena Jumala näkee minun sydämen ja minun ajatukset ja teot. Ja se ei useinkaan ollut kauhean kaunista katsottavaa. Ja monesti se tapahtui vielä niin, että se tuli jonkun lähimmäisen kautta, joku lähellä oleva ihminen, jonka kautta minä sain havaita tällaisia asioita. Ja minä olin ollut aikaisemmin sitä mieltä, että kyllä se Jumala tykkää minusta, kun minä teen näitä hyviä tekoja ja olen kunnollinen kansalainen. Ja sitten kun minä jouduin huomaamaan, että näin ei olekaan, niin siitä tuli sellainen jonkunlainen ahdistusprosessi. Se kesti varmaan kaikkinensa 1,5 vuotta, ainakin useita kuukausia vähintäänkin. Ja siitä tuli semmoinen pelko, että mitäs nyt, minä en niin kuin pystykään olemaan niin hyvä ihminen, hyvä tyyppi kuin minä haluaisin. Ja onneksi sen prosessin loppuvaiheessa niin minä sain löytää sen, että minun itseni ei tarvitsekaan yrittää olla enempää, vaan minä en saa edes yrittää olla enempää, mitä minä olen. Mutta minä voin tuoda sen kaiken Jeesukselle, ja hän on kantanut kaiken sen, että minä olen epätäydellinen. Hän näkee sen, että minkälainen minä olen siitä peilin kautta katsottuna todellisena, mutta hän silti rakastaa minulta. Ja kun aikaisemmin minä yritin pitää sellaista hyvän ihmisen kulissia yllä, niin jos joku on joskus sitä kokeillut, niin se on aika rankkaa duunia. Siinä saa olla koko ajan varpailla ja tarkkailla, että mitä tekee ja mitä ajattelee. Ja jos se ajatus, minun ajatus Jumalan rakkaudesta, kun se perustui siihen minun omaan tekemiseen, niin se oli hyvin hataralla pohjalla. Mutta sitten kun minä sain oppia sen, että Jumala todellakin rakastaa minulta, mutta hän ei rakasta minulta sen takia, mitä minä teen tai mitä minä olen, vaan hän rakastaa minulta sen takia, että hän on lähettänyt oman poikansa Jeesuksen kuolemaan minun syntien tähden. Niin sen jälkeen minulle tuli rauha ja vapaus. Että minä edelleenkin ajattelin sit niin, että Jumala rakastaa minulta, mutta ei sen takia, mitä minä teen, vaan sen takia, mitä Jeesus on tehnyt. Ja se vapautti minut siihen, että minä saan luottaa Herraan minun omana pelastajana. Ja siihen, että vaikka minä lankean, niin minä voin aina palata sinne ristin juurelle ja sanoa Jeesukselle, että anteeksi. Ja hän antaa minulle minun synnit anteeksi. Ja minä ajattelen sillä tavalla, että tämä Jeesuksen pelastustarjous, se on vähän niin kuin ilmainen matkalippu johonkin toiseen maailmaan, joka on mittaamattoman arvokas. Ja joskus katsoin semmoisen elokuvan, jossa kuvattiin sellainen, se oli tämmöinen tieteiselokuva tulevaisuudesta, missä maapallo oli täysin lähestulkoon tuhottu, luonnonvarat käytetty, ja maapallolla eli oikeastaan vaan kaikkein köyhimmät ihmiset, ja kaikki rikkaat oli muuttanut jonnekin toiselle planeetalle asumaan, jossa sitten oli kaikki hyvin, ja siellä oli sellaista teknologiaa, millä pystyttiin parantamaan kaikki ihmisten sairaudet. Ja sitten täällä maapallolla elävät ihmiset, jotka oli köyhiä, ne yritti hirveästi kasata rahaa, että ne saisi sen valtavan summan kasaan, että niillä olisi varaa siihen matkaan. Ja sitten oli tällaisia arvontoja, joissa sitten arvontan pääpalkintona oli sellainen, että joku yksi ihminen onnekas sitten pääsi sinne matkustamaan sinne iloiseen paikkaan, taisi olla Elysium sen paikan nimi. Minä ajattelen silleen, että se kuvaa siinä mielessä sitä, että mitä minä yritin. Minä yritin niillä omilla vähällä varoillani päästä johonkin sellaiseen, mihin minä en vaan kyennyt. Mutta sitten kun minä tajusin, että se valtavan kalliin matkalipun sinne toiseen maailmaan, toiseen pelastukseen, siis uuteen pelastukseen meille on maksanut jo Jeesus, niin minä ei tarvitse mitään muuta kuin sanoa kyllä sille. Ja hän antaa sen tuhansien miljardien eurojen arvoisen matkalipun aivan ilmaiseksi, jos me vaan halutaan se ottaa. Mutta jos minä yritän sitä maksaa, niin sitten se ei onnistu. Sen saa vain ilmaiseksi. Ja jos täällä on tänä päivänä joku, joka miettii näitä asioita, olet ehkä miettinyt samanlaisia asioita, että koet ehkä, että olet huono,
ihminen tai sinulla on joitakin vaikeita asioita ollut elämässä, niin siellä voit tulla Jeesuksen luokse ja sanoa, että Jeesus, tässä minä olen, anna minulle minun synnit anteeksi. Ja hän tulee ja vapauttaa sinut niistä synneistä. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumin luvussa 6, älkää hankkiko katoavaa ruokaa, vaan ruokaa, joka pysyy iankaikkiseen elämään. Ja hän sanoo myös, että joka tulee minun luokseni, sitä minä en aja pois. Jeesus ottaa luokseen kaikki, jotka tämän ilmaisen matkalipun haluaa itselleen omakseen ottaa. Ja tämä seuraava kappale, Armon kerjäläinen, Kari Haapalan kappale, kertoo siitä, että miten me monesti loukataan meidän lähimmäisiä. Me puhuin siitä, miten minulla se peili oli monesti lähimmäinen ihminen. Niin hyvin usein se oli joku läheinen, hyvin rakas ihminen, jota minä olin loukannut pahasti. Ja se läheinen ihminen kertoi minulle, että näet sinä Tuoma, että sinä olet tehnyt väärin. Ja tässä Kari Haapalan kappaleessa me lauletaan siitä, että miten me usein rikotaan, mutta me voidaan saada anteeksi ja me ollaan kaikki armon kerjäläisiä. Nyt on vappu ja juhlitaan armon kerjäläisinä. Maallisessa mielessä kaikki tärkeä elämässä. Voit menettää terveyden, puolison, perheen, toimeentulon vai ihan mitä vaan. Mutta tai voit olla pelon lamauttama. Mutta kun sinulla on Kristus, niin voit kaiken ahdistuksen keskellä elää rikasta elämää hänessä.
Kun riiput Jeesuksessa, voit hänessä olla vahva. Ja Raamatussa sanotaan, että maailmassa te olette ahtaalla, mutta pysykää rohkeina, minä olen voittanut maailman. On olemassa valtakunta, joka on pelkkää hyvyyttä, valon valtakunta. On olemassa Jeesus, joka jatkuvasti hellittämättä etsii ihmistä, voidakseen pelastaa hänet. Ja Jeesus saa sinut unelmoimaan siitä valon maasta. Jeesus rakastaa sinua ja tahtoo viedä sinut perille taivaan kotiin. Se tie ei ole helppo tie, mutta se on paras tie. Mitä pystyt kantamaan?
Mielessä on tyyli. Niin, mitä tähän sanoit? Silloin kun sinä olet Jeesuksessa, niin sinun mieli on tyyli. Jos ei ole, niin sitten ei ole tyyli. Se oli aika hyvin sanottu, eiköhän me mennä tällä. Seuraava laulu on sitten huomattavan paljon synkempi, suorastaan lakihenkinen. No se on minun tekemä kappale ja se kertoo minusta, mutta se kertoo myös tavallaan minusta. Se kertoo tavallaan meistä kaikista, syntisistä miehistä ja naisista. Se kertoo siitä, mikä on syntisen palkka. Tämän laulun mies on ensinnäkin maallisen järjestyksen rikkoja, maallisen lain rikkoja, mutta samalla hän on myös toki Jumalan lain rikkoja. Tässä on erinäköisiä tämmöisiä tekoja, mitä tämä mies on tehnyt. En nyt käy luettelemaan, mitkä kaikki näistä mie on tehnyt, mutta sillä on väliä, sillä joka on rikkonut Jumalan lain yhdeltä kohdin, niin on syypää kaikilta kohdin. Jaakobin kirjeestä löytyy tällainen. Mutta synkkyydessä loistaa myös valo, se ainoa turva, minkä varassa myö voidaan pelastua. Keskimmäisen ristin mies, eli Jeesus ja hänen armahduksensa. Nyt kuitenkin tarina siitä
syntisestä toisesta mies, toinen mies on kappaleen nimi. Biisi on Pekka Simojoen Kaikki valtias, ja tämä on varmaan aika monelle tuttu Simojoen ylistyslevyltä. Ja tämä on sellainen kappale, mikä itselleni on tullut viime aikoina sille aika läheiseksi ja tärkeäksi. Ja en oikeastaan koskaan ollut mikään sellainen, jotka minulta tuntee, niin en ole kauhean sellainen niin ylitsepursuileva missään asioissa, että aika sellainen tasaisen rauhallinen insinöörit mies. Ja oli vähän sillain niin kuin tämmöiseen niin kuin vauhikkaaseen ylistykseen ja muuhun tällaiseen, että no, että jos ei ole semmoista fiilistä, niin onko se niin tarpeellista. Mutta sitten minä kuulin joskus Jukka Norvan tuli Lappeenrannassa, ja hän piti opetuksen kiitoksesta ja ylistyksestä. Ja hän toi sellaisen näkökulman esiin, että kyllä Jumala, meidän kaikkivaltias Jumala on aina
ylistyksen arvoinen, tuntui meistä siltä tai ei. Ja hän sanoi sellaisen esimerkin, että meitä kaikkia varmaan kotona joskus äiti opettanut, että kun pöydästä, ruokapöydästä noustaan, niin on aiheellista kiittää. Ja se kiitos on siitä, että joku on ne ruokamateriaalit valmistanut, joku on tehnyt sen ruoan ja kattanut pöydän ja näin. Ja se kiitos on aiheellinen ihan riippumatta siitä, että vaikka ei just silloin olisikaan semmoinen fiilis, että onpas tosi hyvää ruokaa, että nyt tuntuu niin kuin todellakin siltä, että pitää kiittää, vaan että kyllä se kiitos ruokapöydässäkin annetaan vanhemmille siitä ihan tavallisesti, vaikka nyt ei erityisemmin siltä tunnu, niin miksipä emme sitten kiittäisi ja ylistäisi meidän mahtavaa luojaamme, Jumalamme, vapahtajaamme, kun hän on sen ylistyksen arvo. Kaikki valmis. Oh.
taivasten kuningas. Eikä kukaan, eikä mikään, nouse koskaan hänen rinnallensa. Hän on kaikki valmias. Simojoen Pekka. Ja tää minun mielestä tää laulu jo varmasti kertoo kiinni. Johanneksen evankeliumin 9. luku, oikeastaan koko luku, tää seuraava kappale on siitä. Kertoo siis sokeasta, on se hetki, kun fariseukset pahasta, kun Jeesus meni sapaattina parantamaan ihmisen. Antamaan näyn. Lyhyt katkelma, vaan luen tästä, mitä se itse parannettu sanoi, kun ne kysyi fariseukset siltä, että kuka tämä sinun mielestä on. Mitä vastasi? Me tiedämme, että Jumala puhui Moosekselle. Mutta mistä tuo mies on peräisin, sitä emme tiedä. Merkillistä, vastasi mies, että te ette tiedä, mistä hän on. Ja kuitenkin hän on antanut minulle näköni. Kaikkihan me tiedämme, että Jumala ei kuuntele syntisiä, mutta sellaista hän kuulee, joka kunnioittaa häntä ja elää hänen tahtonsa mukaisesti. Ikipäivänä ei ole kuultu, että joku olisi avannut sokeana syntyneen silmät. Jos hän ei olisi Jumalan mies, hän ei olisi pystynyt sellaiseen. Näin sanotaan mies. Seuraava laulu on Sokea. Sokea sai näkönsä takaisin.
tämän tarinan joskus ennenkin kertonut ja ei se haittaa, kerrotaan uudestaan. Minulla on kaksi poikaa itsellä ja ne oli varmaan jotain 5 tai 7 vuotta, 7 ja 5 jotakin, pieniä kuitenkin taaperoita, niin vanhemmalla pojalla oli tapana isäpäivänä antaa sellainen hierota lahjakortti ja hän hierokin kyllä ihan hyvin ja toteutti tämän lahjan, että siinä oli yleensä silleen 3 ilmasta hierontaa häneltä minulle ja sitten siinä oli niinku ruutu ja se oli varmaan 10 minuuttia per hieronta. Ja tää oli tietenkin ihan mieleinen lahja, koska niskat on aina jumissa. Sitten tää meidän nuorempi poika tajusi, että iskä tykkää hieronnasta. Hän ei tietenkään voinut jäädä niinku isovelille toiseksi, vaan teki hiertokortin, että siinä oli varmaan ainakin 20 ruutua. Ja aikakin oli pitempi, että puhuttiin todella niinku pitkistä ajoista. Myös se oli niinku tavallaan tosi hellyttävä nähdä se pojan into ja se vilpitön halu antaa tällainen valtava hierontalahjakortti iskälle, minkä toteuttaminen käytännössä oli niinku mahdotonta. Ja se olisi vaatinut varmaan 10 tuntia hierontaa, että ei. Niinhän siinä kävi sitten, että ei noista hieronnoista täysimääräistä toteutunut varmaan yksikään. Mutta omassa Jumalan suhteessa niin on toiminut vähän samalla tavalla, että on tullut mieleen hienoja ideoita ja tai niin kuin haluaa tehdä jotain Jumalalle mieleistä, että huomenna esimerkiksi kerro jollekin Jeesuksesta tai teen sitä tätä tai tuota hyvää. Usein on myös pettynyt itseni tietenkin, koska en saanutkaan kerrottua tai ei ollut voimaa tai halua tai rohkeutta toteuttaa niitä suunnitelmia, joita olin miettinyt. Kun annetaan elämä Jeesukselle, niin meidän asema on olla Jumalan lapsi. Se ei muutu siitä, miltä meistä tuntuu tai mitä me tehdään tai jätetään tekemättä. Vaan meillä on oikeus olla Jumalan lapsi. Ja Jumala kyllä sitten kutsuu työhönsä ja varustaa siihen. Ja jokaisella varmasti oma paikkansa on ja löytyy niin kun toteuttaa Jumalan kutsua. Mutta Jumalan lapsikin pääsemiseksi ihmiseltä ei vaadita mitään suorituksia. Vaan Raamattu sanoo, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Tätä oikeutta meiltä ei oteta pois, tuntu miltä tuntuu. Tämä seuraava laulu kertoo siitä, että oletko Jumalan lapsi. Thank you.
teille vielä. Mut tuota, niin miten on? Näetkö määränpäänä taivaan? Ovi on auki, niin kuin tuossa Tuomokin sanoi, niin ei muuta ei tarvii kuin ottaa vastaan sen ja kääntyä tuota Jeesuksen puoleen. Kaikennäköisiä vaivoja ja lankemuksia ja erilaisia kahleita täällä maan päällä meille kyllä riittää. Tämä viimeinen laulu on hyvinkin tunnettu ja suosittu kappale. Ei ole siis meidän tuotantoa, vaan tuota, tämä on Simojoen Pekan sävellys, mutta ei ole hänen sana, vaan tämä on Erkki Lemisen tekstiä, Minä tulin sinua varten. Se on ristiriitaista minun mielestä laulaa tätä laulua, koska se on kirjoitettu tälleen jostakin. Se on niin kuin profeetian muotoinen ja laulun minähenkilö on Jeesus, joka puhuu kipuilevalle uskovalle. Niin tuota, puhe on pelkkää armon evankeliumia, eikä mikään moittimista tai vaadetta tai pyydettä meille. Tähän me ei pystytä ihmisinä lähimpiämmekään lähimmäisemme koskaan kohtaa. Mutta Jeesus ei pakota, vaan rakastaa ja kutsuu. Sinä olet minulle rakas, ovi taivaan auki on. Minä tulin sinua varten, jota jouluna paleltaa. Synnyin talliin ja seineen, voin sinua rakastaa. Minä tulin sinua varten, jolla ei ole ystävää. Minä tulin sinua varten, saatan sinua ymmärtää, sillä sinä olet minun. Sinä olet minulle rakas, ota minut vastaan nyt. Sillä sinä olet minulle rakas, minä kannoin tuomioon. Sinä olet minulle rakas, ovi taivaan auki on. Minä tulin. Sinä olet minulle rakas, ota minun.